Suomen olympialaisten edustajan Kaisley on saanut kukin viime keväänä 10 000 euron urheilijan apurahan. Miten apuraha on auttanut sinun arkeasi ja sitten harjoittanut muun elämän yhdistämistä? No se on auttanut ihan tässä nyt tänä kesänä jo sillä lailla, että on pystynyt tekemään tuota, osa-aikatyötä ja sitä kautta sitten on pystynyt treenaamaan kesän hyvin ja oikeastaan sama ajattelu sen saatella, että on pystynyt tekemään enempää tuntimäärää töissä, että tota, on auttanut kyllä tosi paljon ja kyllä 4 tuntia oli aika maksimi, mitä tässä kesää pystyi, että tota, aamu treenit kestää oikein 3 tuntia ja illalla tätä tuntia, ei se vielä hyvästi jää aikaa tehdä töitä välissä, mutta tota, mahdollisesti sen, että pystyy treenaamaan. Okay, back it up.